Tämä terassi on aurinkoisella paikalla ja kaipaa öljyämistä. Tarkista, että sää suosii öljyämistä ennen kuin aloitat. Suojaa kasvit ja puupinnat, joiden et halua öljyyntyvän. Työtä varten tarvitset pesuharjoja, jatkovarsia, hiomatyökaluja, vinkkelivartisen öljysiveltimen ja ansan kätevän terassitelasetin. Painepesurista on myös hyötyä. Aloita pesusta. Kaada terassin pesuun sopivaa ainetta sankoon. Käytä pesuharjaa aineen levittämisessä. Anna pesuaineen vaikuttaa pakkauksessa mainitun ajan. Huuraa kunnolla ja pidä puu koko ajan kosteana. Huuhtele terassi painepesurilla. Älä kuitenkaan pidä pesurin päätä liian lähellä puupintaa. Kun puu on kuivunut, hio terassi. Poista hiontapöly harjalla. Nyt voit aloittaa öljyämisen. Levitä öljy telalla. Käytä öljyä reilusti. Työskentele kahden laudan leveydeltä kerrallaan. Näin öljy on helpompi levittää, eikä sitä tarvitse telata useampaan kertaan. Levitä öljy laudan väleihin öljysiveltimellä. Sivelin sopii hyvin vaikeapääsyisten kohtien öljyämiseen. Jatka samaan tapaan koko terassin pituudelta. Me öljyämme tätä terassia nyt auringonpaisteessa, mikä ei ole täysin optimaalista. Mikäli mahdollista, vältä suoraa paistetta. Anna terassin kuivua öljypurkin ohjeiden mukaisesti.